No niin, vuoden pimein hetki. 17.02 tai 17.03, riippuu lähteestä. Kello on nyt 17.03. Et tästä sitten valosampaan päin mennään. Sitä juhlistetaan tämmöisellä pizzolaatto juomalla Salesta. Haettiin hienosta paikasta. Tämmönen hieno skumppa kuohujuomaa. Katsotaan miten tämän saisi irti ehjänä niin, että se voisi käyttää uudelleen. Olisihan tuo hieno. Noin. Lähti hattu. Tämmönen muovikorkki tähän on pantu. Ei oo kuin korkki. Noin. Tämmönen hieno korkki tämä. Siellä se rupisee. Noin. Tarkistetaan, että on yhtä paljon. Miltä näyttää? Onko tässä vähän enemmän? On. Noin. Nyt tässä voidaan sitten kilistellä. Mille me otetaan? Valolle. Iloa, valoa ja noin, tulevaa joulua. Noin. Moi. Kai me ollaan siellä yhteiskuvassa, että ei ole vaan ollaan me yhteiskuvassa. Päälaki siellä. Niin, ollaan me yhteiskuvassa. Sinä ainakin näyt. Noin. Tästä se alkaa. Tässä lähtee sitten valoa kohti mennään. Se on mukavaa. Sitten tulee kevät ja tässä mä tuossa laskeskelin, että 4 kuukautta mennään, niin me odotellaan vappua. Vappu on lähellä. Nimittäin kuukauden päästä on tammikuun loppu. Sitten on helmikuun loppu, maaliskuun loppu ja 4 kuukauden päästä on huhtikuun loppu, eli kohta on vappu. Mutta se tarkoittaa, että ei ole enää paljon lunta, eli 4 kuukautta ja talvi alkaa olla ohi. Niin aika jännä. Lähestyy se päivä, että vapaus koittaa. Loppuu työn raskaan raataminen. Ja sitäkin me voidaan tässä juhlistaa. Mainiota. Ei muuta kuin hyvää valoisaa tulevaisuutta kaikille teille.